No niin, hei hei, taas TypeScriptin parissa. Ja jatketaan siitä, mikä edellisellä kerralla jäätiin. Eli mulla on muutamia asioita tuosta vielä luokista. On semmosia, mitä mä ajattelin puhua. Mä sain sen konstruktorjutun nyt. Tai sen kikan justiin, että pystyy laittamaan nämä tänne. Mä oon tehnyt tähän pieniä muutoksia. Mä otan ton nyt tuosta pois. Eli tämän mä esittelin viime kerralla, tätä mä mietin, että kannattaisiko tämä jättää tähän videoon, mutta mä nyt esittelin nämä kuitenkin jo. Mutta mä nyt vielä tässä niin kun, selitän tarkemmin näistä metodeista, eli siis mä voin tehdä tänne metodiin sitten niin kun, tälle luokalle, että vaikka että kerro tiedot. Elikkä, joo, tuli sieltä kännykästä viesti. Mä tuossa mietin, että sieltä varmaan piakkoin tulee ja tuli äsken. Elikkä public kerron nimi. Tai ei kun kerro tiedot. Ja tänne sisälle me kirjoitetaan sitten ne tai laitetaan tuo. Elikkä meillä on nyt täällä nämä, ja sitten me kerrotaan siihen, että alert hei, nimeni on, ja plusmerkki tis. Piste nimi. Ja sitten ja ikäni on 10. Mistähän sä muuten saa tommosen metodin kerrot? Ah niin, mä oon täällä jo. Unohtakaa, tyhmä. Ja mä tein tähän näitä esimerkkejä. Mä kerroin ilmeisesti samalla. Saman niminen. Mä ajattelin, että onko se jäänyt jotenkin muistiin toi kerrot tiedot. Mutta sehän nyt, mä oon tehnyt sen kerrot tiedot. Onkohan tossa joku errori, kun ei pitäisi olla. Katsotaan. Nythän mä en vielä käytä sitä. Ai niin, joo. Just, mulla ei nyt. Mä oon tehnyt tähän muutoksia. Joo, nyt selvisi, missä se on se vika. Elikkä nyt kun meillä on täällä tää alert-homma, niin tämähän on aika pitkä tässä. Niin mä saan tämän nyt selvemmäksi tällä lailla, että mä laitan tohon vaan, että pete.kerrotiedot. Niin nyt tää funktio osaa tai metodi osaa meille kertoa sen, että noin. Nyt meidän ei tarvitse kirjoittaa pitkästi tohon. Sitten toinen juttu, elikkä mulla viime kerralla olisi pitänyt näistä kertoa näistä just näistä metodeista, mutta mä ajattelin tehdä tämmöisen yksinkertaisen esimerkin tähän nyt. Ja näiden kanssa tullaan pelaamaan aika paljon vielä. Mutta sitten tullaan tällaisen kuin staattinen muuttuja. Eli esimerkiksi jos meillä on tällainen nyt, mä oon tehnyt tähän jo näitä enemmän näitä otetaan kommentit noista pois, niin me saadaan noin. Niin jos meillä on näitä enemmän tässä, niin olisi tietysti joku kiva juttu, että me saataisiin piettyä jonkinnäköistä kirjaa siitä, että kuinka monta ihmisoliota meillä täällä on täällä jossain ihmistietokannassa, mihinkä me merkataan kaikki maailman ihmiset. Niin mutta
Mutta sitähän ei kannata laittaa tähän yksittäiseen olioon. Yksittäisen olioon ei kannata tietää, että kuinka monta ihmistä on, mutta me voidaan käyttää tällaista kuin staattinen muuttuja ja staattinen metodi. Elikkä kaikille C++:aa ja esimerkiksi Javaa tehneille, niin tämä on ihan tuttu juttu. Eli staattinen muuttuja merkitään static, ja se on aina public. Se ei voi olla koskaan private, koska siihen pitää päästä aina kaikissa paikoissa käsiksi. Ja me laitetaan tänne tällainen kuin lukumäärä, ja me määritellään sen arvoksi number. Noin. Ja mä merkkaan sen nyt niin kuin sen lukumääräksi nolla tuossa vaiheessa, kun se ihminen luokka tulee. No niin, nyt kun meillä on täällä sitten, niin me voidaan tehdä tänne, että toi kun joka kerta kun me kasvatetaan tai konstruktorilla luodaan sinne uusi ihminen, niin me lisätään tota lukumäärää +, eli yhdelle. Ja tämä on siis luokan sisäinen muuttuja, mutta yksikään olio ei yksittäinen olio ei saa tätä lukumäärää. Eli siis me voidaan viitata tuohon staattiseen muuttujaan tällä lailla, että me laitetaan tähän vaikka tämä alert. Ja sitten kirjoitetaan se luokan nimi, siis tämä täällä, tämä klassin nimi. Ja sitten me päästään käsiksi siihen lukumään, tai tähän näihin staattisiin metodeihin. Ei kun staattisiin muuttujiin tällä hetkellä, staattisiin metodeihin päästään myös. Näin. Niin nyt se pitäisi tulostaa meille, kun me 3. Eli siis joka kerta, kun me luodaan yksi olio, niin me lisätään lukumäärää 1. Ehkä noin. Ja nyt se tulostaa meille 3 siihen. Joo. Ja tämä toimii. Eli tätä voi käyttää sillä lailla, että jos joku tämmönen, niin kuin esimerkiksi tämä lukumäärä on semmoinen hyvä esimerkki tästä, että se tavallaan kuuluu siihen luokkaan, mutta yksikään olio, sen luokan ilmentymä ei tarvitse tietää, kuinka monta ilmentymää siitä luokasta on. Niin tätä voi käyttää tällaisiin juttuihin. Eli tämä on todella kätevä. Ja nyt jos katsotaan, miten se tehdään täällä, niin me Mitäs me muuten nyt tehdään se sitten? Tämä tekee näitä kikkailuja tässä. No itse asiassa tämä ei kovinkaan paljon edes eroa tuosta JavaScriptissa, mutta siis tällainen tämä on. Ja sitten pystytään tekemään niin kuin staattisia metodeja. Eli jos me halutaan kertoa, tehdä semmoinen kuin, että kerro lukumäärä. Eli me voidaan kertoa sen luokan lukumäärä ilman, tai kun siis niin, että kuinka monta siis me voidaan kutsua staattista metodia ilman, että meillä on sitä oliota. Eli meidän ei tarvi tulostaa tai luoda yhtään oliota ennen kuin me käytetään tätä staattista metodia. Ja myöskään siis, jos mä kirjoitan tähän nyt ennen kuin me ollaan luotu yhtään oliota, mä demotan tätä tällä lailla. Eli ennen kuin me ollaan luotu yhtään oliota, niin me voidaan tehdä tällainen. Niin nyt sen pitäisi tulostaa 0 tossa, sit se luo ne muutamat luokat ja sitten, tai oliot, ja sitten se tulostaa sen 3 täällä. Noin. Eli tämä staattinen systeemi voi olla olemassa ilman luokkaa. Se on niinku, tai siis oliota.
Ja nyt me tehdään sitten tänne tällainen juttu, että me tehdään staattinen metodi. Eli sen luokan sisälle edelleen me kirjoitetaan statiikki ja palauta lukumäärä. Tai tulosta lukumäärä voisi olla. Näin. Ja sitten me tehdään tähän, että alert ja yllättävän vaikea koodata ja puhua yhtä aikaa ja pitää ajatus kasassa. Kaikki oppi. Ihmisiä. Järjestelmässä. Järjestelmässä. Ja sitten me kirjoitetaan siihen, että ihminen piste lukumäärä. Noin. Nyt tää tulostaa ton meille ton. Ja jos me tehdään tähän, me korvataan tämä alertti tällä, että ihminen oliko se nyt tulosta lukumäärä, joo. Mä luulen, että se oli kerron lukumäärä, mutta se oli tulosta lukumäärä. Elikkä tulosta lukumäärä ja sit mä korvaan ton vielä tolta. Ihminen tulosta lukumäärä. Paitsi että nyt tuonne pitää tehdä taas nuo noin. Muuten se tekee sen, mikä se teki viime kerralla. No niin. Eli nyt sen pitäisi tulostaa ensiksi nolla, sit se tulostaa ton Peten tiedot. Mä voin tehdä tähän nyt vaikka ehkä toi saku piste kerro tiedot. Mä teen nyt tällaisen jutun. Se tulostaa meille nyt vähän enemmän näitä. Ja sitten Juha piste kerro tiedot. Näin. Ja nyt se pitäisi tulostaa nämä kaikki. Ensiksi nolla, sitten kaikki tiedot. Ja sitten lopuksi lukumäärä 3. Eli ihmisiä ja se järjestelmässä nolla. Ja Pete, Saku, Juha ja ihmisiä järjestelmässä 3. Eli tällainen. Eipä tässä tämän kummempaa. Olisikohan nämä luokat yksinkertaisimmillaan lopullisesti tässä. Eli tämä staattinen attribuutit ja metodit vielä tähän ja eipä tässä nyt sen kummempaa, jatkamme seuraavalla kerralla sitten, nyt mennään sitten niihin ketju set metodeihin, jota jo viime kerralla opasin, mutta tuli tähän tehtyä vielä tämmönen. No niin, elikkä kommenttia voi laittaa sinne ja tykkäyksiä ja tämmöstä rakentavaa kritiikkiä, ei mitään haukkumisia, en halua kuunnella, mutta siis rakentavaa kritiikkiä voi esittää. Ja keskustelua voi sinne kommenttikenttää virittää. Mutta me jatkamme seuraavan kerran tosiaan set-ja-ket-metodeista. Ja siihen asti morjes kaikille ja pitäkää itsestänne huolta.